Lenni, ammattilaislokki. No mitä, onko siitä joku 6-7 vuotta, kun mä ostin viimeksi karkkia itselleni, mutta kyllä mä oon sit sen jälkeen ryhtynyt ihan niinku täyspäiväiseksi lokiksi. No yleensä ihan niinku kohtelialla pyynnöllä pääsee alkuun, mutta sit jos haluaa ihan niinku mässäillä, niin sit pitää käyttää vähän sellaisia edistyneempiä taktiikoita. Et esimerkiksi tuossa niinku koiranpentukatseessa mä oon kyllä ihan niinku Pohjoismaiden kärkitasoa. Mä oon lukenut sekä psykiatriaa että ton poliisin tutkinnon ihan vaan, että mä pystyn niinku hyödyntämään niitä strategioita tässä duunissa. Ja mä olin kanssa Vegasissa 3 kuukautta parintaisen korttitaikurin kanssa, koska nämä kaikki silmänkääntötemput, mitä ne teki, niin ne on osoittautunut korvaamattoman arvokkaiksi tässä hommassa. No mä sanoisin, että ihmispelen osaaminen, hyvät neuvottelutaidot ja sitten silleen rauhallisena pysyminen paineen alla on ehkä niinku hyödyllisimmät asiat tässä hommassa. Mutta mun mielestä kuka tahansa voi ryhtyä hyväksi lokiksi, vaikka ei olisi mitenkään niinku luonnostaan lahjakas. Et kunhan vaan niinku uskoo siihen, niin kokonaisen karkkipussin lokkeilu ei ole mitenkään epärealistista. Et loppujen lopuksi se vaatii vaan työtä, liiallista moraalista luopumista ja uskoa itteensä.